Moro ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään meillä on Neo ja Otso täällä mukana Cold Shot Challenge, jossa mä näytän aina yhden tempun. Se kumpi onnistuu ländäämään sen tempun, saa yhden pisteen. Lopussa se kummalla on vähemmän pisteitä, saa tietenkin rangaistuksen. Tiedätkö sä rangaistuksen? Jaa. Moi, mä oon Neo, mä oon trikannut kohta 2 vuotta. Mä oon 8-vuotias. Moi, mä oon Otso ja mä oon 11 ja mä oon trikannut lähelle 2 vuotta. Mitä veikkaatte, kumpi voittaa? Neo. Ensimmäinen haaste, backkäri stickiin, eli niinku liimattuun länkiin. Kumpi onnistuu? Molemmilla vaan yksi yritys. Kyllä! Ei ollut vaikeeta. Se meni niin näppärästi molemmilla, että kokeillaanpa seinästä sama käsillä. Justi ja justi. Palm flippi. Kumpi saa? Oi! Ländi! Ja kyllä. Molemmat nappas taas pisteen. Pitää laittaa nämä vähän pahempia pojille. Muistakaa katsoa video loppuun saakka, niin näette kuka kärsii rangaistuksen ja millaisen rangaistuksen. Otso kärsii rangaistuksen. Seuraava haaste. He runs from Mars, 67 dash black, all just my style. Mä en edes muista mikä se kombo. Pikkasen oli Gaineri pystyssä, mutta mä hyväksyn molemmille pisteet tässäkin. Seuraava haaste, yksi yritys. Pallo ilmaan, kuperkeikka ja kiinni pallo. Aika! Ekalla meni mullekin. Oh, lähellä. Lasketaanko tää? Ei voida laskea, ei ollut kuperkeikka loppuun saakka, mutta mä annan armoa. Yksi ekstra yritys Neolle. Ei kummallekaan pistettä, eli vieläkin tilanne tasan 3-3. Seuraava liike, tuplafulli monttu. Ei. Aika huono. Osuko kädet? Ei. Ai! Twisti! Twisti tauti! Mitä tapahtuu? Mä lähdin twistaa liikaa. Ne otti pisteen Otsolle, jäi saamatta tällä kertaa. CV Full Swing Gainer. Kyllä! Hyvä Otto. Se oli sentään helppo. Ei oo tehnyt mun mielestä ikinä. Nyt eka. Pojat, seuraava haaste, arabi flikki flikki fulli. Okei, Otto. Ai. Meneekö Neolla? Oi! Seuraava haaste. Aerial backside tonni, P-twist flaski. Yksi yritys. Oi, oi! Otto sai, mitä tekee Neo? Wow, kova! Molemmille piste. Crazy, että molemmat läntäs ton. Tässä seuraava haaste. Olikohan se? Kyllä nyt valitettavasti tässä kävi niin, että molemmilla osui peppu vähän maahan, joten ei pistettä kummallekaan. Haaste jatkuu. Nyt ollaan lähellä loppua. Tässä kohtaa älä vaan paina video pois. Kommentoikaa kumpi voittaa. Ja pistäkää like-video. Missä lähtee? Ja tilatkaa. Te olette varmaan pilannut tämän. Uusille tyypeille tilatkaa kanavaa ja tykätkää kaikista videoista. Painakaa kello, niin tunn. Seuraavaksi parkour tai freerun haaste. Voltti seinästä. Nyt on molemmille niin uusi ja hankala juttu, että annetaan 3 yritystä kummallekin. Lähellä. Oliko? Oi. Mä päätin hyväksyä Otson suorituksen, joten tilanne on 6-6 ja nyt kyseessä finaali, viimeinen haaste.
Tän häviää ja saa rangaistuksen. Viimeinen haaste, tupla fulli permannolla. Kumpi ländää vähemmillä yrityksillä, voittaa. Menikö ländiin? Joo! Heti ekalla, nyt Otton pitää myös vetää ekalla. Okei. Säännöt muuttuu, koska molemmat ländäs, niin nyt jatketaan äkki kuolemalla niin kauan kuin toinen ei enää ländää. Ai ai, vittu! No, mitä siinä tapahtuu? Se oli iskäsi. Miksi? Se on se mitä tehdä pois. Miksi teit arabitufle? No iskä sano. Okei, no Otto, nyt sulla on tilaisuus ottaa voitto. Tää ländi ja se on siinä. Ja kyllä! Otto nappaa voiton, Neo nappaa rangaistuksen. Tämä oli niinku lähellä, että mä olisin hävinnyt. Mikä fiilis nyt voitoja? Hyvä. Olisiko uskonut aluksi, että voita? Eh. Jos haluaa nähdä Otson videoita, mistä niitä näkee? Instagramista ja YouTubesta Olaviflips. Menkää kaikki katsomaan. Hyvää uutta vuotta! Hyvää uutta vuotta! Nähdään taas! Moi moi! Hyvä treeni! Tänne jää! Neo ja Neura! Ei iskä, ei tule mitään. Vielä Neo pysy paikallaan. Nyt voita. Jos haluaa nähdä sun videoita, niin mistä niitä näkee? Instagramista, TikTokista ja YouTubesta. Onko siellä hyviä videoita? Ohjaa Instagramista. Voi tilata vaatteita, huomepulloja, mukia, lippiksiä ja pipoja.